Taitaa kaveri olla tuolla viimeisen reijällä, vittu. Pitäisikö mennä lähempää kuvaamaan? Vittu, nyt on kävin tuolla viimeisellä reijällä. Ai. Tossa on varattu autossa kuuntelee rokkia. Selvin päin. Vittu. Pitäisikö mennä kuvaa tonne? Vielä edellä, vittu. Kuolema tulee varoilla. Siinähän tulee. Ottakaa kaljaa, nyt on lauanta. En oo viskiä, mä juon. Pitäisikö ottaa tänään kunnon kumara vielä illalla kattoo? Nyt pääsee järveen uimaan. Ehkä, jos on hengissä. Kunhan sieltä mestari tulee kohta. En mä tonne viitti lähteä kävele kuvassa, saatana, ei vittäis kunnos, mä oon sen verran pöydä. Täs morjastelu ihmisille ja vittu. Ei mitään, en oo vittunu kellekään. Posket on tää normi kunnos, kattokaa kun on turvannut hyvin naamataulu. Näin. Onko se sieltä tulee saatu? Vittu kun mä muistan mitkä kuuteen on, se kapajautus vittu. Sieltä se tulee. Reesko. On se perkele. Muuta sanoa. Sieltä se tulee lyllyntää. Reesko. Satan. Golfari. Sieltä se golfari tulee. Vittu. Näin. Kohta lähetään. Saatana vittu täältä. Golfari menee syömään. Totta kai pitää syödä, kun se kuluu hintaan. Laslo ja auto. Tuo on mulla tässä evästä. On tää hieman hieno paikka, ei siinä mitä. On. 5/5. Hyviä tuo päivä meni. Kello on nyt jotain, mitähän olis. Arvelin, että se on 4 pintaa ainakin. Huh. Kyllä tässä vittu aika paskana. Vittu kun päästään sinne mökille ehkä, niin vittu mä hyppään järveen, kun mä rupeen nukkuun. Katsellaan. Näin lisää kaljaa vittu. Tässäkö tää viski, sitäkin on matkas vähän se. En oo velottelen kautta. On tuolla. Tuolta tullaan suksilla olisi joskus vielä. Vittu, kattokaa niin. Vittu, hienoa. On. Näin. Mut joo. Kohta pääsee pois täältä ehkä.